Mun nimi on Mikko Mykkänen ja mä oon tän Helsingin Tislaamo yksi perustajista, toimitusjohtaja ja myöskin tislaajamestari. Mun duuniin kuuluu täällä tuotekehitys ja sitten näiden tuotteiden reseptien laadinta. Sitten sen lisäksi niin kaikenlaiset juoksevat asiat alkaen taloushallinnosta päättyen henkilöstöhallintoon ja myyntiin, markkinointiin ja sitten ylipäätään niin kuin kaikista asioista vastaamiseen. Ja ei oikeastaan ole normaalia työpäivää. Mä matkustelen aika paljon, 50-100 päivää vuodessa ja teen tosiaan niin kuin kauppaa talon ulkopuolella ja markkinoin tuotteita ympäriinsä. Mutta sitten kun mä oon täällä paikalla, niin me tosiaan tehdään tuotekehitystä täällä sekä yksin että porukalla. Päivät on pitkiä, niitä on paljon ja töitä tehdään kaiken aikaa. Miksi just viski? Viski on ollut aina semmoinen tosi rakas harrastus mulle ja silloin kun me alettiin Kaitsun kanssa tätä hommaa perustaa, niin me kyllä ajateltiin sillä tavalla, että pitäisi tehdä Suomesta jotain tosi hyvää viskiä. Suomessa on oivallisia raaka-aineita ja minkä takia kukaan ei ole täällä vielä tehnyt ja käyttänyt niitä täydellisellä tavalla. Se on tavallaan niin kuin se meidän missio.